No niin, täällä on. Mikä se on tämmöinen sataope? Hei, mä oon tosiaan sataope Nina ja olen tosi kiinnostunut tästä toiminnallisen matematiikan opetuksesta. Ja opetan tällä hetkellä itse joustisluokkaa 1-2 on siinä mun luokassa. Ja sitten multa löytyy täältä nettisivut ja Facebook-sivut, Instagram-sivut, YouTube, Friidi ja sitten vielä tuolla opetushallituksen sivuilla löytyy tuommoinen opettajan materiaali. Sitten Etsku-kirjaa löytyy sieltä Pod-kirjakaupasta ja teen myös tuommoisia matikka-animaatioita lapsille, että niistä on nyt innostunut tekemään sellaisia. No mikä sinun mielestä on tärkeintä matematiikan opettamisessa? No oppimisen ilo ja yhdessä tekeminen ehdottomasti. Ja sitten vielä jos teoria-asioista mietitään, niin pidän tosi tärkeänä tätä, että numeromerkkejä oikeasti vaan 0-9. Ja numero 10 on sitten jo 2 numeromerkkiä, joilla on siellä oma paikka siellä 10-järjestelmässä. Ja sitähän voi esimerkiksi tämmöisellä halvin väline, tässä löytyy tämmöinen meidän tikkulaskin. Tällä pystyy esimerkiksi sitä havainnollistamaan. Tai sitten jo varmaan tuolla aiemmilla standeilla on tullut noita 110 välineitä, mitä on käytössä. Tai esimerkiksi tämä, että on munakenno, joka täyttyy ja sitten siitä tulee täysi 10 ja sitä kyllä yksi uusi 1 sinne 10. Sitten pidän tärkeänä tämmöisiä yhdistelmiä eli hajotelmia. Ja niitä me tosiaan ensin rakennellaan tuommoisilla palikoilla. Ja sen jälkeen vielä sitten treenataan tämmöisillä yhdistelmäkortilla tosi paljon vähän niin kuin joka tunnin lopussa. Ja sitten olisi tärkeää, että ymmärtää, mikä yhteys on vaikka kaikilla laskutoimituksilla. Ja tänään mä esittelen täällä tämmöistä palkittua matskupedagogiikkaa. Ja siihen liittyen täällä on tosiaan nämä opetushallituksen julkaisemat matskuoppikirjat, joissa jokaisessa on oma teema. Tuolla tulikin keskustelussa esimerkiksi, että ei jotakin tiettyä asiaa vaikka opi, niin täältä löytyy vaikka jako- ja kertolaskuun omaa kirjansa, jossa on pelkkää sitä jako- ja kertolaskua. Ja kun puhuttiin siitä, että pitäisi olla aikaa, niin täällä on tavallaan 3 aukeamaa, niin kuin tuo formularata tuossa, että siinä lapsi voi vähän ajella sillä kohti sitä asiaa, kuin on menossa, mutta kaikilla on samaa asiaa, niin sillä saadaan myös annettu sitä aikaa ja joustavuutta. Ja sitten haluaisin vielä mainita, että löytyy tosiaan tämä ilmainen opettajan nettimateriaali opetushallituksen sivuilta. Ja sitten olen tehnyt erään hyvän työkaverini kanssa YouTubeen tällaisia videoita, missä Ylermi Ykköselästä ja Kauko Kymppikylästä seikkailee, niin niitä vain sinne sitten katselemaan. Ja tunnista käytetään tosiaan noin 1/3 kirjan tekemiset. Muuten meillä on niin kuin se näytelmä ja yhteistä keskustelua ja siitä se uusi opittava asia. Ja sitten loppuajasta jää aikaa vaikka pelata tai tehdä vaikka noita kortteja. Ja eriyttäminen on helppoa, kun niissä on kaikilla on sama aihe. Eli matikka on makeeta. Kiitos paljon.